Niin. Mä otan tosta suoraan äästä. Lähdetään suoraan. Mä otan tosta oikealta äästä. Joo. Mä tiedän mistä... Kyllä sä tiedät mihin me lähdetään. Joo. Mä en. Mulla ei oo soppaa kädessä. On. Haluatko sä nyt vetää se ilman armoreita juttua? En mä vedä sitä. Okei. Me laitetaan armorit päälle sitten. Näytetään vaan miten sen saa joku tehokas. Joo, se on kyllä ihan laiton. Mä menen tähän taloon, mä menen tappaan kun tyypin sinne. Joo. No nyt se lähti sieltä talosta. Joo, Se meni tonne isoon taloon ja musta Tässä tuntuu jostain syystä, että se on kuollut. Oho, tää on vaan kamaa. Noin. Soppaa, tossa on sulle soppaa. Onko sä sait first clarin niinku? Eikä täällä missään, että sitten mä en yläkertaan. Ruoka olisi kyllä aika mukavaa, koska mä regenaan heti ja mulla on 4 sydäntä. No tässä olisi siinä porotet alapäin yksi. No nyt mä saan kivimiakaan ruokaa. Ai näet siis näitä. Ja tuolla voisi olla minulle hieman armoria. No niin ja siellä oli mulle hyvä armoria. Mulla on melkein full kuulat, mä tarvitsen enää boostista. Ja mulla on soppaa sulle lisää. Onko sulla mitään muuta? Onko sulla pöksyä? Ei mulla ole soppaa. No kana katos. Sä et edes niinku kattonut tätä sestiä. Oliko sit se? Siellä on kypärä. Ai niin, miakka sulla. Ei kun sulla on jo. Mä menen tänne ihan katsomaan sestejä. Joo, no siinä on 2 minuuttia kun se on mahdollista saada tosta. Joo. Mä en minkään kirjan vielä. Mä en mitään hyödyä näistä testeissä. Jotain TNTtä melkein teen silloin jotain. Tyyppi, lähdikö sieltä alussa pois? Joo. Joo, no sit sä oot sä. En mä ihan hirveen kausta tästä lähde. Mä vaan kattelen. Me ollaan vedottu joka kerta kun me ollaan yritetty, me ollaan saatu se strength potion. Niin ja ollaan voitettu se peli. Niin. Soppaa sulle. Joo. Tuu tänne talo eteen. Joo. Tarvitsetko sä ruokaa yhtään? Joo. No. Saat nää. Mistä täällä on crafting table? Mä näen jossain. Tuo sisällä on ainakin 2. Joo, no mä menen sinne tekemään leipää ehtelen. Mäkin pois itse asiassa. Mulla on nyt 4 leipää. No niin, raja kuuluu jo. Joo, no siihen on vielä minuutti kunnes se on tässä kohdalla. Tai ainakin niin se pitäisi olla. Mä kuulin sen. Joo, no kyllä se tulee aika lähellä jo. Eli tossa noin on se potion ja sitten kun toi raja heittää siinä pallon, niin mä seison tässä päällä. Sitten sen saa siitä. Ota sun hotbariin 1 vapaa paikka, niin Joo, siinä on 2. sitten tulee siihen. Mä kuulen. Ei seiso se siinä ees, mä seison tässä päällä. Mistä ainakin osuu meni. Noniin, nyt ehdoilla jo. 5 sekuntia. Vähän, se ei tällä. Se ei vielä tehnyt yhtäkään reikää ton seinään. No niin, nyt samaan aikaan kun Super Drop tulee, niin sillä se yleensä tulee. No niin, nyt mä näen. Kuka et tulos? Mä sain sen. Joo, heitä siihen eteen vaan. Joo. Ja tässä on muskel jais ja siinä on strength 2. Älä vielä vedä. Täällä ei voi häviä. Säästä sitä deathmatchia, kun täällä on näin paljon pelaajia vielä. No niin näköjään. Yhdessä vaiheessa täällä oli enää 5 tyyppiä tähän mennessä. Niin. Siinä ekas pelissä, mitä me yritettiin. Ja sekin meni aika raasti, voitit. Tapoisin 4 tyyppiä. Tossa tyyppi oikealla. Täältä tulee tänne. Mennään täältä. Sitä vastaan. Ui saakeli. Joo, Oi se hittas mua. Joo, se on huono kamat. Aja, Tuu. mä löysin jatko 2 muuta. Ja No tuu tänne. Mä tipuin veteen nyt. Voi jumalauta, sä oot siellä, mä näen sut. Joo, no tossa on 2 nyt tuolla laivassa. Mä en oo siellä. Onko mä sun vieressä? Tänne tuli tyyppejä. Joo, mä oon tässä.
Ei, suple ei oo. Mennään ton suplepaitaan. Anna se, jätä se vaan. Onko se lähtee kuitenkin Okei, siinä oikealla se on takana se on 1 vai 2. 2 joo. Pitäisikö mä kääntyä tapella? Ei Jos se poti on, niin vaikka. Ei vielä. Ei vielä. Nyt. Ei. Vittu. Kuolen tähän. Mä voin nähdä. Ai että. Noin tehokas se on. Kimu kirvasta tuolta. Onks te syvää kamaa missään? Onko se hyvä chestplate? Ja bootsit. Onks tää pöksyä missään? Onko tossa on pöksyt? Joo. Mulla on 4 soppaa vasta. Onko sulla kompas? Oh. Hyvä. Mä lähden metsästämään. Sun pitää nyt Oi tossa tyyppi. Luulee pärjäävänsä. No niin, nyt Kato, 2 hittiä tappaa joka ikinen. No niin, 5 tyyppiä. Nyt lähdet metsästämään porukkaan. 81. Paljon sitä on jäljellä? 40 sekuntia. Kato, siinä se on taas. Noin. 2 hittiä. Ei DM kyllä ei alkaa. Tuu vähän sitä niin tavoittaa. Metti pelaa. Spavnilla. Ei taida olla ketään. Se loppuu ennen kuin se deathmatch alkaa. Se sun strength. No mulla on 10 sekuntia sitä jäljellä. Voi jumalauta. No kyllä mä oon sen verran hyvät kamat, että mä tähän vittu. Ois sulla souls jalas. Onks mulla housu ihmis? Mulla ei oo housu ihmis. Mut mulla on Timu kirves, en mä tätä häviä varmaan. Katsotaan. Nyt loppu strength. Kato kompassilla porukkaa. Joo, tossa talossa on 1. Ok, teepäs damagea siihen nopea. No, Älä jää tappeleen. Noin. Mä otan noin pöksyt tosta. No, mun pelin parhaat pöksyt. Mm-hmm. No niin jos saat, ne tappelee ne 2 tyyppiä. Hyvä, no niin ne on love sitten. Mä kuulin, että jotain hakattiin. Mä menen kattoo missä ne on. Eiku ei ne tappelee, mitä hittoa. Okei, tolla on huonot kamat, täällä on tosi hyvät kamat. Okei, mulla on puukirves. Oh! No niin, tästä saattaa tulla vaikka mielenkiintoista. Tapa se sun vasemmalla oleva. Vasemmalla oleva. Joo. Se on hyvä. Hyvä. Nyt menet sille toiselle, antaa kohta sille hyvää. Noin, nyt menet antaa sitä hyvää sille toisellekin. Se kattoo chestejä, Koko. Easy. Hyvä peli oli. Taisit tappaa kaikki sen jälkeen. Se suplipotos. Montas tappaa? 8 tappoa. 8 tappaa. Mulla oli vaan 3 assistia, kun mä kuolla. Hyvä peli oli.